Oppitunti 1. Huonekalujen uudelleen verhoilu. Oletko harkinnut vanhan tuolin verhoilua uudelleen? Kyllä, tein. Se on loistava tapa päivittää huonekalujen ulkoasua. Täsmälleen. Se voi tehdä merkittävän eron ilman, että sinun tarvitsee ostaa uusia kappaleita. Rakastan ajatusta antaa vanhoille huonekaluille tuore uusi elämä. Lisäksi voit valita kankaita, jotka sopivat täydellisesti nykyiseen sisustukseen. Se on totta. Se on kuin huonekalujen räätälöimistä tyyliisi sopivaksi. Ihmettelen, onko paikallisia työpajoja verhoiluun. Se olisi hauskaa. Uuden taidon oppiminen samalla kun olet luova, kuulostaa hyvältä. Katsotaan asiaa yhdessä. Se voi olla palkitseva projekti. Oppitunti 2. Kuntosaliohjelma. Täydellinen. Kuinka usein aiot käydä kuntosalilla? Pyrin vähintään 3 kertaa viikossa pysymään johdonmukaisena. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Johdonmukaisuus on avain tulosten näkemiseen. Täsmälleen. Haluan rakentaa rutiinin, jonka voin ylläpitää ajan myötä. Oletko miettinyt, mihin harjoituksiin keskityt? Kyllä, haluaisin yhdistää kardioharjoittelun voimaharjoitteluun tasapainoa varten. Se on hieno lähestymistapa. Se auttaa sinua rakentamaan kestävyyttä ja kiinteyttämään lihaksia. Olen innoissani voidessani aloittaa ja seurata edistymistäni matkan varrella. Asetetaan yhdessä tavoitteita toistemme motivoimiseksi. Oppitunti 3. Marjanpoiminta. Meillä oli niin hauskaa poiminta villikarhunvatukat retkellämme. Ne herkulliset kakut ja piirakat, joita teimme jälkeenpäin, olivat sen arvoisia. Täysin. Jälkiruoassa ei ole mitään muuta kuin tuoreet marjat. Rakastan kuinka karhunvatukkaiden makeus todella paistaa läpi. Ja mikä parasta, valitsimme ne itse. Kyllä. Se saa herkut tuntumaan vielä erikoisemmilta. En malta odottaa, että pääsen tekemään sen uudestaan ensi kaudella. Minä myös. Meidän pitäisi tutkia enemmän vaellusreittejä muille luonnonvaraisille hedelmille. Se on upea idea. Siitä tulee seikkailu joka kerta. Oppitunti 4. Kuntoharjoittelu. Aloitan harjoitukseni yleensä 10 minuutin venytyksellä lämmittelyä varten. Se on fiksu lähestymistapa. Venyttely on erittäin tärkeää vammojen ehkäisyssä. Täsmälleen. Sen jälkeen treenaan noin 30 minuuttia. Kuulostaa vakaalta rutiinilta. Millaisesta kardiolajista pidät enemmän? Nautin juoksumatolla juoksemisesta, mutta sekoitan välillä myös pyöräilyä. Suuri valikoima. Se pitää asiat mielenkiintoisena ja harjoittelee erilaisia lihaksia. Varmasti. Huomaan, että sen vaihtaminen auttaa minua pysymään motivoituneena. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että on erilaisia vaihtoehtoja pitää harjoittelusi tuoreena. Entä sinä? Miltä kuntoilurutiinisi näyttää? Oppitunti 5. Juhlakutsut. Se kuulostaa hienolta. Pitäisikö meidän kutsua kaikki kokoontumiseen? Varma. Lähetämme kutsut tällä viikolla. Voin luoda luettelon kaikista, jotka haluamme kutsua. Täydellinen.
Autan kutsujen sanamuodossa. Mahtava! Meidän pitäisi tehdä selväksi päivämäärä ja paikka. Kyllä. Ja meidän pitäisi mainita, jos heidän tarvitsee tuoda jotain. Hyvä idea. Se auttaa kaikkia valmistautumaan tapahtumaan. Olen innoissani nähdessäni kaikki taas yhdessä. Minä myös. Tulee olemaan hauskaa tavata kaikkia. Oppitunti 6. Uloskirjautumisjärjestelyt. Kyllä, voimme järjestää sen puolestasi. Mihin aikaan haluaisit tarkistaa? Suosittelen myöhäistä uloskirjautumista, jos mahdollista. Sen ei pitäisi olla ongelma. Entä kello 13.00? Se toimii täydellisesti. Se antaa minulle aikaa pakata kiirettä. Hienoa. Merkitsen sen varaukseesi. Kiitos. Arvostan todella joustavuutta. Se on meidän ilomme. Haluamme varmistaa, että sinulla on mukava oleskelu. Odotan innolla vierailuani. Tulet nauttimaan siitä. Varmistamme, että kaikki on valmiina sinua varten. Oppitunti 7. Terveellisempiä vaihtoehtoja. Olen viime aikoina yrittänyt löytää terveellisempiä vaihtoehtoja ruokavaliooni. Se on hieno tavoite. Mitä muutoksia harkitset? Olen ajatellut korvata sokeripitoiset välipalat hedelmillä ja pähkinöillä. Se on fiksu valinta. Oletko kokeillut uusia reseptejä? Kyllä, tein quinoa-salaatin, joka oli virkistävää ja täyttävää. Se kuulostaa herkulliselta. On hienoa tutustua uusiin terveellisiin vaihtoehtoihin. Haluan myös lisätä kasviksia aterioihini. Se on välttämätöntä. Oletko miettinyt ruoan valmistusta? Minulla on. Se voi säästää aikaa ja auttaa minua noudattamaan terveellistä ruokailusuunnitelmaani. Oppitunti 8. Kansainvälinen oikeus ja politiikka. Olen lukenut siitä, kuinka jotkut asiat ovat edelleen kansainvälisen oikeuden vastaisia. Kyllä, ja niiden ratkaiseminen vaatii usein poliittisia ratkaisuja. Mitkä ovat mielestäsi suurimmat haasteet näiden ongelmien ratkaisemisessa? Poliittinen tahto ja kansojen välinen yhteistyö ovat ratkaisevia tekijöitä. On turhauttavaa, kun maat asettavat etunsa maailmanlaajuisten sopimusten edelle. Täysin. Kansainvälisellä diplomatialla on näissä tilanteissa merkittävä rooli. Miten yleinen mielipide voi vaikuttaa poliittisiin päätöksiin näissä asioissa? Voimakas julkinen vaikuttaminen voi painostaa hallituksia ryhtymään toimiin. Se on totta. Tietoisuus ja koulutus ovat avainasemassa muutoksen edistämisessä. Oppitunti 9. Päätöksenteko ja vastuu. Olen miettinyt, miten päätökset vaikuttavat vastuuhimme työpaikalla. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Mitä tarkoitat sillä? Johtajien tulee kyseenalaistaa vastuunsa arvioinnin kriteerit. Täsmälleen. Selkeät ohjeet voivat auttaa varmistamaan vastuullisuuden. Miten voimme parantaa päätöksentekoprosessejamme tiimissä? Erilaisten mielipiteiden rohkaiseminen voi johtaa tietoisempiin päätöksiin. Se kuulostaa hyödylliseltä. Pitäisikö meidän myös asettaa selkeät odotukset rooleillemme? Täysin. Selkeys auttaa kaikkia ymmärtämään vastuunsa paremmin.
Ehdotan ryhmätyöpajaa tästä aiheesta parantaaksemme päätöksentekokykyämme. Oppitunti 10. Ranta-aktiviteetit. Nämä ovat upeita ranta-aktiviteetteja. Suunnitellaan matka pian. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan meren rannalla ja nauttimaan auringosta. Täsmälleen. Meidän pitäisi sisällyttää rantakävelyä ja uintia matkasuunnitelmaamme. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan hiekan tunnetta varpaideni välissä. Minä myös. On niin virkistävää kävellä rantaa pitkin. Ja voimme tuoda piknikin nautittavaksi ollessamme siellä. Hieno idea. Se tekee päivästä vielä nautinnollisemman. Katsotaan sää parhaiden päivien varalta. Hyvä suunnitelma. Olen innoissani pääseessäni pakoon rannalle. Oppitunti 11. Oikean istuvuuden löytäminen. Kyllä, teemme. Haluan näyttää sinulle joitain vaihtoehtoja. Nämä ovat kevyet ja täydelliset kesäksi. Luulen, että olen jo löytänyt suosikkiparini. Se on mahtavaa. Mukavuus on avainasemassa kenkiä valittaessa. Täysin. Haluan jotain, jota voin käyttää koko päivän ilman epämukavuutta. Täsmälleen. Varmistetaan, että ne sopivat hyvin ennen kuin teemme päätöksen. Hyvä idea. Kokeilen niitä ja katson, miltä niistä tuntuu. Odotan mielenkiinnolla, kummat valitset. Kiitos. Oikean istuvuuden löytäminen ratkaisee kaiken. Oppitunti 12. Aterian ainesosat. Mitä ainesosia tulee ateriaani tänä iltana? Olen innoissani saadessani tietää. Maku on paljon parempi kuin ravintolassa. Itse tehdyt ruuat ovat parhaita. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tuoreista raaka-aineista valmistetun ruoan valmistuksessa on jotain erityistä. Kyllä, ja olen käyttänyt paikallisia tuotteita, mikä parantaa makuja ja tukee yhteisöämme. Se on upeaa. Kun tietää, mistä ainekset ovat peräisin, tekee ateriasta entistä nautinnollisempaa. Täysin. Lisäksi yhdessä ruoanlaitto voi olla hauska ja yhdistävä kokemus. En malta odottaa, että näen, mitä olet valmistanut. Olen varma, että siitä tulee herkullista. Aloitetaan. Uskon, että tulet rakastamaan makuja, joita luomme yhdessä. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan jokaisesta kotitekoisesta mestariteoksestamme. Oppitunti 13. Hyvää lepoa. Ehdottomasti olen täällä muutaman päivän, joten on tärkeää levätä kunnolla. Se on totta. Lepo on välttämätöntä, varsinkin kun sinulla on kiireinen aikataulu edessä. Oikein. Haluan varmistaa, että saan energiaa kaikkiin suunnittelemiimme aktiviteetteihin. Ja on helppo jättää huomioimatta lepo, kun nähtävää ja tehtävää on niin paljon. Täsmälleen. Uskon, että hyvät yöunet auttavat minua nauttimaan kaikesta enemmän. Varmista, että tasapainotamme aikamme tutkimisen ja rentoutumisen välillä. Hieno idea. Ehkä voimme varata seisokkeja seikkailujemme väliin. Olen kaiken sen puolesta. Pieni rentoutuminen voi tehdä kaiken eron. Täysin. Loppujen lopuksi kyse on kokemuksesta nauttimisesta, ei vain kiirehtimisestä sen läpi. Oppitunti 14. Community College-kokemus. Olen lukenut laitoksista,
jotka ovat jossain määrin yhteisöopiston ja yliopiston välissä. Se on mielenkiintoista. Mikä on tällaisten instituutioiden tarkoitus? Ne tarjoavat usein yhdistelmän ammatillista koulutusta ja akateemisia kursseja. Se kuulostaa hyödylliseltä. Se antaa opiskelijoille enemmän vaihtoehtoja koulutukseen. Täsmälleen. Tämän tyyppinen laitos on yleinen monissa maissa. Ymmärrän, kuinka se palvelisi erilaisia oppimistyylejä ja tavoitteita. Kyllä. Sen avulla opiskelijat voivat keskittyä käytännön taitoihin ja samalla valmistautua jatkokoulutukseen. Se on hieno lähestymistapa. Se auttaa kuromaan umpeen lukion ja yliopiston välistä kuilua. Mielestäni useammissa paikoissa pitäisi harkita tätä koulutusmallia. Oppitunti 15. Shakespearen viisaus. Shakespearen suuressa sotanäytelmässä Henry V sanoo, että asioissa on jonkin verran hyvyyden sielua. Se on syvällinen lainaus. Mitä se mielestäsi tarkoittaa? Uskon, että se viittaa siihen, että vaikeissakin tilanteissa on toivoa. Täysin. Hyvyyden löytäminen voi auttaa meitä selviytymään vaikeista ajoista. Se on muistutus etsiä valoisaa puolta olosuhteista riippumatta. Kyllä, ja tämä näkökulma voi todella muuttaa tapaamme kohdata haasteet. Shakespearella oli tapa vangita syviä totuuksia teoksissaan. Hänen näytelmänsä ovat ajankohtainen vielä tänäkin päivänä, vai mitä? Ehdottomasti. Ne tarjoavat oivalluksia ihmisen luonteesta ja kestävyydestä. Oppitunti 16. Tauko. Olen huomannut, että tuottavuus todella paranee, kun pidän säännöllisiä taukoja. Ehdottomasti asetan muistutuksia taukojen pitämisestä myös työni aikana. Se auttaa hetkeksi poistumaan ja tyhjentämään mielesi. Täsmälleen. Tunnen oloni virkeäksi ja olen valmis suorittamaan lisää tehtäviä myöhemmin. Onko sinulla lempitoimintaa, jota teet taukojen aikana? Tykkään kävellä lyhyellä kävelyllä tai venyttelyllä saadakseni uutta energiaa. Se kuulostaa hienolta. Voisin kokeilla venyttelyä ensi kerralla. Sinun pitäisi. Se todella auttaa lievittämään jännitystä kehossasi. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden hengittää ja palauttaa keskittymisesi. Oppitunti 17. Ostoksia perheelle. Käyn yleensä kaupassa joka viikko ostaakseni ruokaa perheelleni. Se on fiksua. Saatko ostoskorin liikkeen edestä? Kyllä, nappaan kärryn ja työntelen sitä käytävien ympäri. Se helpottaa kaiken kantamista, eikö? Ehdottomasti. Kärryyn mahtuu paljon muutakin kuin laukkujen kantaminen. Millaista ruokaa ostat yleensä? Yritän saada yhdistelmän tuoreita hedelmiä, vihanneksia ja ruokakomeroperustuotteita. Kuulostaa tasapainoiselta. Suunnitteletko ateriat etukäteen? Kyllä minä. Se auttaa minua tietämään, mitä ostaa ja vähentää jätettä. Oppitunti 18. Kuljetuksen löytäminen. Päätän usein etäisyyden mukaan, matkustanko bussilla vai junalla. Mistä yleensä selviää, kumpi kannattaa ottaa? Tarkistan puhelimeni joukkoliikennesovelluksesta parhaat vaihtoehdot. Se on kätevää. Pidätkö toisesta enemmän kuin toisesta? Pidän junista pitkillä matkoilla, ne ovat yleensä nopeampia.
Tuossa on järkeä. Bussit sopivat kuitenkin erinomaisesti lyhyille matkoille. Täsmälleen. Lisäksi he pysähtyvät usein lähempänä määränpäätäni. Onko sinulla vinkkejä joukkoliikenteen navigointiin? Tarkista aina aikataulu ja suunnittele etukäteen, se säästää paljon aikaa. Oppitunti 19. Auton liike. Oletko koskaan ajatellut, kuinka auto liikkuu? Kyllä. On kiehtovaa, kuinka akselin kääntöliike yhdistyy pyöriin. Oikein. Kun pyörät kääntyvät, auto liikkuu eteenpäin. On hämmästyttävää, kuinka kaikki osat toimivat saumattomasti. Täsmälleen. Moottori antaa voiman akselille ja kaikki on tahdissa. Tiedätkö, kuinka monta komponenttia on mukana tässä prosessissa? Niitä on melko vähän, kuten voimansiirto ja vetoakseli. Jokaisella on ratkaiseva rooli auton liikkeessä, eikö niin? Täysin. Se on loistava mekaniikkajärjestelmä työssä. Oppitunti 20. Syke ja liike. Oletko huomannut, kuinka sykkeesi kiihtyy liikkeen myötä? Kyllä, on mielenkiintoista, miten kehomme reagoi toimintaan. Täsmälleen. Mistä voin oppia lisää tästä ilmiöstä? Voit tarkistaa verkkoresurssit tai käydä paikallisessa kirjastossa. Se on hyvä idea. Olen utelias, kuinka liikunta vaikuttaa terveyteemme. Kuntoilusta ja terveydestä on paljon artikkeleita ja kirjoja. Alan etsiä suosituksia tänään. Hienoa. Kehomme ymmärtäminen voi motivoida meitä pysymään aktiivisina. Täysin. Tieto on tehokas työkalu terveelliseen elämäntapaan. Oppitunti 20. Maan suojelu. On ratkaisevan tärkeää, että koulutamme muita maapallon suojelusta. Täysin. Monet ihmiset eivät ymmärrä, kuinka pienet teot voivat vaikuttaa. Kyllä, jopa yksinkertaisilla päivittäisten tapojen muutoksilla voi olla suuri vaikutus. Millä tavoilla voimme edistää tätä viestiä? Voisimme järjestää siivoustilaisuuksia tai työpajoja. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Yhteisön osallistuminen on avainasemassa. Voimme myös käyttää sosiaalista mediaa tietoisuuden levittämiseen. Täsmälleen. Tietojen jakaminen verkossa tavoittaa laajemman yleisön. Yhdessä voimme innostaa useampia ihmisiä huolehtimaan planeetastamme. Oppitunti 22. Lentokenttäverkosto. Jos yrität muodostaa yhteyden wifi-verkkoon lentokentällä, se on melko yksinkertaista. Kyllä, mene laitteesi asetuksiin ja valitse lentoasemaverkko. Täsmälleen. Kun olet muodostanut yhteyden, on helppoa selata verkossa. Käytätkö usein lentokentän wifi-yhteyttä matkustaessasi? Kyllä minä. Siitä on apua lentojen tilan ja sähköpostien tarkistamisessa. Varmasti. Varmista vain, että käytät VPN:tä turvallisuuden vuoksi. Hyvä pointti. Turvallisuus on tärkeää julkisia verkkoja käytettäessä. Muistutan aina ystäviäni varovaisuuteen verkossa. On hienoa pysyä yhteydessä ja olla älykäs turvallisuuden suhteen. Oppitunti 23. Ostoskokemus. Kävin äskettäin tavaratalossa lähellä.
Ai oikeesti. Millainen kokemus oli? Heillä oli loistava valikoima tuotteita, mikä oli jännittävää. Se kuulostaa hauskalta. Löysitkö jotain erityistä? Kyllä, poimin muutamia asioita, joita olen tarvinnut jo jonkin aikaa. On aina ilahduttavaa löytää etsimäsi. Ehdottomasti. Lisäksi rakastan uusien tuotteiden tutkimista. Shoppailu voi olla niin mukava tapa viettää päivää. Olen samaa mieltä. On vielä parempi, kun löydät loistavia tarjouksia. Oppitunti 24. Kaupunkivierailut. Missä kaupungeissa olet käynyt tähän mennessä? Olen käynyt New Yorkissa, Chicagossa ja Lontoossa. Ne ovat upeita paikkoja. Jokaisella on oma ainutlaatuinen tunnelmansa. Täysin. New York on niin elinvoimainen ja täynnä energiaa. Ja Chicagolla on niin kaunista arkkitehtuuria ja rikas historia. Kyllä. Lontoo tarjoaa sekoituksen moderneja ja perinteisiä kokemuksia. Kuulostaa siltä, että sinulla on ollut uskomattomia seikkailuja. Minulla todella on. Matkustaminen avaa silmäsi uusille kulttuureille. Toivon, että pääsen joskus vierailemaan näissä kaupungeissa ja tutustumaan niihin. Oppitunti 25. Pysy kunnossa. Kunnossa pysyminen voi olla loistava tapa päästää irti ja nauttia elämästä. Täysin. Tykkään kokeilla uusia aktiviteetteja pysyäkseni aktiivisena. Mitä pidät tekemästä pysyäksesi kunnossa? Pidän todella tanssimisesta, se on hauska tapa treenata. Kuulostaa hurjalta. Kokeilen ehdottomasti. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa ilmaista itseäsi ja pysyä terveenä. Arvostan rohkaisuasi. Ehkä voimme joskus tanssia yhdessä. Haluaisin sen. Olisi niin hauskaa jakaa tämä kokemus. Suunnitellaan pian tanssitunti. Oppitunti 26. Valuutan vaihto. Kuulin, että aiot matkustaa Japaniin pian. Kyllä, olen. Tietysti minun täytyy vaihtaa valuuttaa. Minkä määrän jeniä haluaisit vaihtaa? Luulen, että aloitan noin 10 000 jenillä alkukuluihini. Tuo kuulostaa hyvältä aloitukselta. Oletko tarkistanut valuuttakurssit? Tein, ja ne näyttävät tällä hetkellä varsin suotuisilta. Hienoa. On aina viisasta seurata näitä hintoja. Täysin. Haluan varmistaa, että saan parhaan tarjouksen. Jos tarvitset apua hyvän vaihtopaikan löytämisessä, kerro minulle. Oppitunti 27. Historialliset näkökulmat. On kiehtovaa, kuinka ihmiset katsoivat kultaa aiemmin. Kyllä, jotkut intialaiset uskoivat, että kullan on oltava eurooppalaisten ruokaa. Täsmälleen. Se osoittaa, kuinka eri kulttuurit tulkitsevat arvoa. On surullista ajatella, että ihmisiä tapettiin tällaisten väärinkäsitysten takia. Totta, ja monet upeat taideteokset myös sulatettiin. Kadonneet aarteet kertovat niin paljon historiasta ja kulttuurista. He todella tekevät. On tärkeää ottaa opiksi noista menneistä virheistä. Täysin.
Historian ymmärtäminen auttaa meitä välttämään sen toistamista. Jaetaan tämä tieto muiden kanssa tietoisuuden lisäämiseksi. Oppitunti 28. Anteeksi pyynnöt ja apu. Toivottavasti huonetilanne on kunnossa. Pyydän sitä anteeksi, tarkoitukseni ei ollut aiheuttaa ongelmia. Ei hätää. Tuon välittömästi huoneeseesi hiustenkuivaajan. Kiitos. Arvostan todella nopeaa vastaustasi. Se ei ole ongelma ollenkaan. Haluan varmistaa, että tunnet olosi mukavaksi. Apusi merkitsee minulle paljon, kiitos vielä kerran. Tietenkin. Jos tarvitset jotain muuta, kerro minulle. Ei on. On mukava tietää, että minulla on tukesi täällä. Aina mielellään auttaa. Nauti loppuelämästäsi. Oppitunti 29. Yhteisön tuki. Olen ajatellut alueemme sairaaloita ja sairaita lapsia. Kyllä, ja kuinka voimme käsitellä ympäristöasioita yhdessä. Täsmälleen. Yhteisön apurahat voisivat todella auttaa edistämistoimia. Se on upea idea. Meidän pitäisi esittää suunnitelma yhteisölle. Olen samaa mieltä. On tärkeää tukea sekä terveyttä että ympäristöä. Voisimme järjestää tapahtumia tietoisuuden ja rahoituksen lisäämiseksi. Hieno ehdotus. Se saisi enemmän ihmisiä mukaan toimintaamme. Aloitetaan aivoriihi-ideoiden etsiminen tukiohjelmollemme. Odotan innolla, kuinka voimme vaikuttaa yhdessä. Oppitunti 30. Population Insights. Tiesitkö, että Lontoossa asuu noin 12 miljoonaa ihmistä? Kyllä, ja lähialueilla on useita miljoonia muita. On uskomatonta, kuinka tiheästi asuttu se on, varsinkin kaupungin keskustassa. Täysin. Lontoo oli ensimmäinen kaupunki nykymaailmassa, joka saavutti tämän koon. On varmasti haastavaa hallita näin suurta väestöä. Ehdottomasti. Kaupunkisuunnittelulla on valtava rooli järjestyksen ylläpitämisessä. Haluaisin tietää lisää siitä, kuinka he käsittelevät kuljetuksia ja resursseja. Se olisi mielenkiintoista. On niin monia tekijöitä, jotka on otettava huomioon. Tutkitaan tätä aihetta tarkemmin, se voi johtaa mahtaviin keskusteluihin.